Hei vaan kaikille, me ollaan leikkivaunussa, koska mä oon täällä mun serkkujen kan. Ja tää on eka osa tätä matkavlogia, koska päästiin terminaaliin, täällä on näitä. Ja mun ehkä lemppari on näistä tän näten, koska toi. Se on myös mukin lemppari. Se on myös mukin lemppari. Kattokaa näitä. Ottakaa, vaistakaa. Vaistakaa, mä haluan vaihtaa kuvaa. Juu. Oh, fuck. Mut eihän tää mitään maksa. Joo, ja noin. Joo, otetaan, että päästään tonne ylös terminaaliin. Ujumaan. Et joo, mä katoan sisään, niin päästään ylös. Siellä varmaan tulee taas lisää päivitystä. Jos ei ainakaan hytissä, mä teen room tourin tai jotain muuta. Ensin mä teen varmaan ostosta esittelyä. En mä tiedä. Mut joo, tää tulee mun ja Veeran kanavalle siis. Haha, hei hei. Ja se olisi, bye.